Yeah.
Come on. Come on. Come on.
Mutta missä kävi juomaan? Vessassa. Kun pääset siitä, kannetaan suoraan. Vasemmalta, lähelle sitä vasenta liukuporrasta. Tai nyt päätä porrasta. Mitä, kuka voitti? Siinä. Ja mä itekin. Kyllä mä sain Arjelis muutama isku, mutta mä olisin odottanut enemmän. Eikä sairas mä tiputin Arjelis. Periaatteessa noin kaksi muuta roundia, niin mä hallitsin sitä. Se jäi liikaa tuonne köysille. Mä sain siinä hyvän noin mahiksen vetää tuonne vatsa- ja kurja-alueelle. Vittu. Niillä oli kova matsi. Mutta jos ei olisi ollut kypärää, olisi ollut aika paha tilanne Arjelille. Mä venin ihan vitun kovaa tänne kohtaan näin. Joo, huomasin kyllä. Ja mä venin tänne. Joo, mä huomasin. Mutta sen mä voin sanoa, että vaikka Arjelle ei pärjännyt, vittu, sillä on hyvä kestävyys. Se. Ei ole aikaa. Ei se oli siitä matsia. Nyt vielä kättä päällä ja respektiin näin. Vaikka mä annoin Arjelille aika paljon pataa, mutta mä kuitenkaan tullut tappaa tänne. Heti kun mä sain tämmösen mahiksen, että me päästään kehään, niin mä halusin päästä kaikki irti. Ja periaatteessa mä olin venannut tässä, niin mä olin jo periaatteessa ihan sopivasti valmiina, mutta joo, Ari, mitä sulla on sanottavaa kameraan, mitä mieltä sun matsista ja omasta suorituksesta? Ja se oli paljon iskuja. Tuliko se niinku tuo kohtaa enimmäkseen? Oli ihan pointtinen. Kyllä sä välillä sain, mun mielestä saat kolmannessa erässä paremmin. Ja mikä oli sitten niinku mielipide koko tästä mestasta? Ja muuten paitsi voiman lopussa on. Niin. Mut muuten tästä mestasta, mitä meillä oli tämmöisessä, että meillä on kehä, eikä mitään muista. Niin tässä on ihan tietty tila, ja tässä pystyy olla sitten sopivasti. Mutta hei, mä sanon vielä oman suorituksen. Voisin sanoa heti tähän alkuun musta, varsinkin mä en ollut toista enempää. Arjelista mä vaan voin sanoa sen, että Arjelilla oli vitun hyvä kestävyys. Että Arjeli pystyi kestämään niin mun lyöni, mä en välttämättä kestäis noin paljon, jos mun kohdalla olisi tommonen vastus. Mutta Arjelilla oli vain miinusta sen, että ei ollut tarpeeksi lyöntejä. Mutta sitten mun suorituksista, niin mun kestävyys oli tosi huono. Mullakin oli tosi hapoilla. Mun tuntui väli siinä, varsinkin kolmannen erän lopussa, tuntui ihan niin kuin mä oksentaisin kehän. Mutta kun mä otin happea tarpeeksi, niin sitten mä pystyin vielä kestämään se loppuun asti. Mutta sitten positiivinen juttu on se, että mä sain periaatteessa hyvin osumaa tehtyä ja sitten olin kyllä dominoinut tässä matsissa. Kuka mesto oli päätän, tää on paras kaikista näistä mestoista, missä mulla on ikinä otettu. Kyllä se on ollut vaan puistossa, joka on vähän huono ja epätasainen, mutta tää kehä oli tarpeeksi hyvä. Ja mun mielestä tää on parhain video, mitä nyt on tullut tehtyä. Ja kun tää on viides myrkkyilyvideo helvetissä, siihen mitä tulee tää spessuun. Vaikka mä oon nyt voittanut 5 kertaa putkeen, ja tää periaatteessa päätettiin pisteillä, ja mä sain niiden pisteitä ja osumia tehty, niin vaikka jotkut vihaa mua tästä voitosta, niin mä sanon, että näin kävi. Mulla on nyt 5 voittoa putkeen ja mä odotan, että Arja tulee kyllä tyrmäämään mut joskus, kun se vielä enemmän treenaa potilaskelyä varsinkin. Mut hei, tässä oli tämän päivän matsi. Kiitos kaikille. Haluatko tulla vielä näyttää itsesi? Kuinka tekin näyttää? Täällä on myös yllätys katsoja teille, mikä ei välttämättä näkynyt aiemmin tuossa videon, mutta Anttu Boy 99. Ja sitten totta kai Valtterikin on mestolla ollut katsomassa. Valtteri on ollut vähän niin kuin semmoinen, joka laittaa aikaa. Ja sitten Anttu on ollut tukemassa tätä katsomalla ja ylipäätään myös mainostamalla. Mutta hei, kiitos kaikille. Nyt on tuli katsoa, otetaan tämmönen. Tätä tulee. Kiitos, kun katsoit videon. Laittakaa tykkäys, kommentoikaa, tilatkaa. Sanotaan, lasketaan, mä lasken 3, niin sanotaan moikka kuvalla äänellä. 1, 2, 3. Moikka! Woo!